Tiltissä estellään kevään aikana monien eri pelien faneja, mutta harvoin peliharrastus on näin kokonaisvaltaista kuin tällä kertaa. No mun pelikokoelma lähenee pikkuhiljaa 2000 peliä. On ihan kaikenlaisilla alustoilla, että on 80-luvun pelikonsoleille ja sitten ihan näille modernille koneille ja PC:lle sillä välin, että ihan kaikenlaista löytyy. Kaikissa mun peleissä on mukana kotelo ja ohjeet, eli se kuuluu tähän mun keräilyyn, eli pitää olla ihan se alkuperäispakkaus kokonaisuudessaan mukana. No erilaisia pelikonsoleita löytyy yli 60, sisältää käsikonsolit ja television kytkettävät konsolit, ja sitten löytyy yksi tämmöinen kolikkopelikabinetti myös tuolta pelihuoneen nurkasta, että se on varmaan tämmöinen eksoottisin löytö, mitä sitten on. Mielestäni Castlevania Vampire's Kiss on tosi hyvä esimerkki siitä, miten kannattaa pitää silmät auki keräilijän, tai ei välttämättä tarvitse olla edes keräilijä, että se on kannattavaa. Että tämä näin yhden divarin ikkunassa 15 eurolla, ja sen oikea hinta on tässä kunnossa on semmoinen 300 euroa, niin kannatti kyllä ostaa. Tässä sitten taas on Nokian N-Gage-pelipuhelimelle, mikä ei kauhean pitkään elinikää nauttinut. Elder Scrolls-pelisarjan yksi peli, mistä Skyrim on uusin, mutta tämä Shadow Key tuli pelkästään tälle N-Gagelle. Se oli hyvin kunnianhimoinen peli, mutta hyvin mielenkiintoinen, että kaikkien pelien ei tarvitse olla niinku oikeasti hyviä, että keräilee niitä haluaa kerätä, niin voi olla harvinaisia tai muuta vaan mielenkiintoisia tai mielenkiintoisella alustalla, niin kuin Nokia meillä suomalaisille on. Tässä sitten on 3DO-konsolille Super Street Fighter 2 Turbo. Street Fighter 2 oli erittäin suosittu pelisarja 90-luvulla, ja Super Nintendolla se varmaan parhaiten tunnetaan, mutta tätä Super Turbo-versiota ei koskaan sille julkaistukaan, että oli tämän 3DO-konsolin, vaikka se olikin hyvin lyhytikäinen konsoli, niin se oli yksi iso sulka sen hattuun. 3D oli tämmöinen uusi tapa tehdä konsoleita, missä eri laitevalmistajat voi itse valmistaa tämän saman laitteen samalla tavalla kuin videonauhoita tai DVD-soittimia usealta eri valmistajalta. Panasonic oli yksi niistä valmistajista ja ne kaikki konsolit oli ihan erinäköisiä keskenään, mutta sama toiminnallisuus. Ja sitten esimerkiksi EA tuki vahvasti tätä konsolia ja Need for Speed ja Road Rash -pelisarjat ilmeisesti ensimmäistä kertaa 3D oli, niin siinä mielessä ihan merkittävä tapaus.